Mä tiedän, että takaisin monta tulee valuntia. Tulee valuntia ja ole mulle avit natukene, että nyt tulee rahti tehdä, joka on pinkin kaikkuu. Mitä arvatte, Jarno? Mä teillä on nyt käät ilusti, kun puhutaan pettoja. Minä edäkään, että sai. Ilusti, otot, kuidas muutisit nyt. Aga joulu on yhdelle puolelle surmenet. Näidäkö, mitä teillä on? Niin on jo ilusti korjallikot kahdelle puolelle. Vai saakin sitä sörpä lahti teha? Nää, no. No, kuidas moodi siis nüüd? Mis nüüd teha? Aga teeme niimoodi, et teeme. Põri jätku. Jõulevana saab nad kokku uuesti. Kellegi suva ääle. Yeah.